Tervetuloa uuden podcastin pariin tai videon pariin. Ja mistäs tässä tällä kertaa on kysymys? No. Kukas se on ollut vähän pilettämässä, vaikka on ollut korona? Koronatartuntamahdollisuus päällä, eli Sanna Marin lähti baariin siitä huolimatta, että ulkoministeriö oli kehottanut tekstiviestillä välttämään kontakteja ja siellä oli piletetty sitten Seiskan mukaan, niin kuin takanakin näkyy, niin mun seurassa tässä on, mun seurassa on Sanna Marin tuossa taustalla ja Sanna Marin oli porukan kanssa tuonne kello 4 aamuyöstä ja siellä oli sitten hänen aviomiehensä ja Markus Räikkönen sekä Tuure Boelius ja Missi somevaikuttaja Sabina Särkkä sekä valokuva ja blokkari Janita Autio on ollut siinä samassa porukassa ja tanssilastialla käyty ja vähän otettu sitten erilaisia juomia sen lisäksi, että sanoisin, että tässä on pilekohu numero 2 nyt hyvin vahvasti näkyvissä ja ei kuulosta kauhean hyvältä, että pääministeri tämmöisessä koronatilanteessa, vaikka kuinka rokotukset on olemassa, niin lähtee sitten 1-2 yllättäen pilettämään, varsinkin kun Pekka Haavistolla oli todettu koronatartunta. Toki hän kävi sitten koronatesteissä ja testit olivat negatiivisia, mutta siitä huolimatta, jos minä olisin ollut pääministeri, mitä minä nyt en ole, niin olisin kyllä jäänyt kotiin ja jättänyt pilettämisen sikseen. Pikkusen huonoa kuvaa antaa, varsinkin kun hän on ollut poissa julkisuudesta, niin lähestulkoon kokonaan ja antanut valtiovarainministerin ja sisäministerin hoitaa niin sanotusti näkyviä asioita syystä taikka toisesta. En tiedä mikä siinä on, mutta kovaa piilottelua tässä on ollut. Mutta että tämmöisiä tarinoita tällä kertaa. Katsotaan mitä seuraavaksi, mihin päädytään. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja kertokaa, että mitä uusia juttuja voitais käsitellä näissä videoissa kautta podcasteissa. Kiitoksia ja palataan asiaan. Moi!